Tässä videossa lähdetään katsomaan katsojitten hienoimpia mopoja, mitä ne on lähettänyt mulle tuonne mun Discord-servulle. Lähdetään katsomaan, minkälaista mopoista kautta kevareista moottoripyöristä mä oon saanut kuvia. Okei, ensimmäinen pyörä kautta mopo kautta kevari. No, eikö sä kaikki voi sanoa vaan mopoiksi? Mutta siis reellisesti tais ollut mun unelma tohon aikoihin. Tää on varmaan kevyt moottoripyörä, eli varmaan 125 EXE, mut siis... Oh my god, tää on niin hemmetin mintti, mä en niinku ymmärrä. Toi oli mun oikeesti, kun mä olin jonne aikaa, niin toi oli mun unelmaa rehellisesti. Mä oon itekin viettänyt laittaa tyyli jotain 300 kotaria tyyli ensi kesäksi. Mä voin sanoa 5/5, ei toi pinkki väri edes oo paha tossa. Seuraavaksi meillä on täällä Naken mopo 50cc, tai en mä tiedä, onks tää joku hemmetin rikollinen, ja sillä olisi joku 70cc pytty tossa tyyliin, mutta se on teharia, on ilmeisesti teharia, en tiedä mikä tehari toi on, mutta fantikki. Mä voin sanoa, että silloin kun mulla oli mopokortti, niin tää oli mun oikeesti unelma mopo fantikki. Mä niin koitin aina kysyä mut siltä, että äiti, oisko sun millään rahaa laittaa mulle 4 000 fantikkiä? Tai 2 000. Tuli niinku niin unelma. Mä oon niin kateeta, mä oisin ollut sulle niin kateellinen tohon aikoihin, kun mä olin 15 tai 16. Koska toi oli oikeesti mun niinku unelmista unelmin pyörä. Mä voisin ottaa mopoksi oikeesti 5/5. Seuraavaksi meillä on laittanut Apena jostakin tämmöisestä. Eiks tää niinku prätkä? Ihan prätkä, niinku harrikka tai joku vastaavaa. Rehellisesti, mä en ite ostais koskaan tommo. Mä voin kuvitella, että on varmaan ihan hemmetin mukava ajaa, kun sulla aseansa, sun ajoasento on semmonen tämmönen. Mä veikkaan, toi niinku kunnon sohva, missä sä niinku istut. No, että harrikoiden äänet on legit, no ihan sairaan hyvät, mutta mä en ite rehellisesti ulkonäöllisesti tykkää harrikoista. Ihan sama, mikä harrikka oli kyseessä. Mä en ite niinku dikkaa niistä niin paljon. Mutta kyllä mä voin sanoa, että niinku 2,5/5 mun mielestä. Ja sit tulee tää oikeesti kunnon goblinin niinku menopeli. Tää hemmetin manki. Ja tää on vissiin aika vakio, ainakin vakio putki tossa on. Ja näin pois. Mä en ikin tykännyt mankeista. Mulla oli itellä PV. Kaikilla testoilla oli PV 15-vuotiaana ja mulla oli Suzuki PV. Mä voin sanoa teille, että Suzuki PV on paljon parempi kuin teidän Ching Chong Chong manki. Kommentoikaa tuohon alas, että kumpi on sun mielestä parempi, Suzuki PV vai tommonen manki, Kiinan manki vai mitä noi on. Mutta mä voin sanoa, että 2,5/5. Okei, seuraavaksi meillä on tuota derpi. Eiks kaikki nää apikat ja nää kaikki tämmöstä on? Eiks nää on niinku derpei? Mun mielestä on. Mut rehellisesti tää Aprilia SX, tää on aika tuunatun näköinen. Mä voin kuvitella, että täällä varmaan joku, en mä tiedä, joku varmaan 20 000 kilsaa. Tää on varmaan ihan niinku raiskattu, mutta en mulla oikeesti, mä en tiedä rehellisesti. Mutta ei tää niinku huono näköinen oo. Kyllä tollakin ois natsannut varmasti ajella niinku teetse 15-vuotiaan, 16-vuotiaan. Ei niinku paha. Mä sanon, että tälle ehkä 3,5/5. Ok, tää on joku helvetin mökkikrossi, joku minikrossi ilmeisesti. Tämmönen ois kyllä jees. Ihan oikeesti vieläkin tän ikäisenkin tommonen ihan törkeä jees jossakin tyli mökkireissulla. Kela on lähtenytkin mökille vaan niinku vetänytkin soratieille tai soramontulle. Niinku, ei tää nyt rehellisesti mun mielestä niinku hieno oo, mutta tää on varmasti ihan törkeän hauska niinku lelu, joten mä annan 3/5, okei. Okay. Okei, okay, tää jätkä on rikas, sillä on 2 mopoa, sillä on joku tämmönen skootteri, mä en tiedä mikä merkki tää on, mut... Toivottavasti tossa on joku 70 ja sä jäät joku päivä poliiseille kiinni ja sit sä saat linnatuomio ja kaikkea mahdollista, ei vaan. Mut siis ei tommasti hieno oo rehellisesti, mä oon pahoillani, mut ei toi niinku hieno oo. Et mä annan tolle 2,5/5. Ja sit sulla on vielä tämmönen joku manki. Tää on loukia nätti, tommonen ruskee penkki. Sit niinku vihreät nää. Tää on ihan decenti hieno. Ihan hieno. Kultaset tommoset jalkapaskat ilmeisesti tossa ja tää on ihan hieno tommoseks mankiksi. Kyllä mä sanon tälle, että 3/5. Okei, meillä on taas sit joku, mä en tiedä yhtään mikä, onks tää joku Husse tai joku. Jo Husqvarna. Tää on ihan varmasti joku 125cc, just joku kevari tai tämmönen. On tehoputkee, on meinaa, näkyy niin kauas asti ja vanteet on siniset. Tää on ihan tämmönen perus tämmönen, niinku, tiiäksä, niinku kotarista tämmönen halppisversio niin sanotusti. Ja varmasti liikkuu ja mukava keuli tuolla. Ja aja poliiseen karkuun vai ajatteeks te karkuun, en mä tiedä. En suosittele. Mut mä sanon tälle, että tää on kumminkin kevari, niin paljon isompi pyörä ja paljon tehoa. Ja mä sanon tälle ehkä 4/5 rehellisesti. Siis tää on ehkä röökisin manki, mitä mä ikinä nähnyt. Siis sulla ei oo sitä tarakkaa vai mikä hitto se on, ja tossa sun penkkikin on aivan... Siis mä voin lähettää sulle oikeesti jonkun muovipussin, millä sä voit niinku teippaa sen tyyli tohon ton paskan tilalle, että sä saat niinku ehjän penkin. Toi on niinku niin röökisen näköinen. Mut ihan varmaan, että täällä on joku tehoputki tässä, eli tää varmaan paukkuu ja poksuu ja... Tää on just semmonen vitun tyyppi, joka herättää jokaisen talon kylällä. Mä sanon tälle, että tää on niin röökisen näköinen, niin mä sanon tälle
1.5/5. Okei, beta. Tää on Luxin beta. Ja mä voin sanoa, että beta oli mun yksi myös unelmista. Fantic ja beta oli mun lemppari mopomerkit. Ja mä voin sanoa, että beta oli niinku kakkonen ja Fantic oli ykkönen. Ja tää on ihan törkeen nätti. Mä sanon tälle, että 4/5. Se Fantic oli 5/5. Tähän on ilmeisesti jotain joku kotarin tyyli lokasuojaa vaihdettu. Tää ei oo kyllä mopon, että toi joku kevarin. Mä en oo varmaks toi kotarin tälleen näin. Ja sitten tässä on joku tuuning vissii toi, mikä tää on, maski, ja sit on joku valo. Ja on tää punainen runko on legit hieno, ja tässä on nää valkoista ja punaista. Tää on kyllä oikeesti hieno. 4/5. Vai 4/5, kun mä oon nyt ikinä sanoinkaan. Ja sulla oli vielä joku tämmönen kuva siitä, tämmönen povi. Tää on kyllä näppärä. No, annetaan 4.5/5. Rehellisesti tää näyttää ihan mun RP-moottoripyörältä. Legit, tää on ihan vitun nätti. Ei oo mitenkään niin nätti kuin esimerkiksi se kotari, mut kyllä mä oikeesti sanon, että tää on joku, mä en tiedä onks tää kevari vai onks tää, on tää vissii kevari. Tää on vissii kevari, mut tää on oikeesti ihan hieno. Täältä tulee joku tämmönen putki alakauttainen putki tuolta noin ja on kilpit tolleen aivan amiskulmassa ja kyllä mä uskon, että toi repii varmaan ihan kivasti ja hieno kuva, merimaisema, mikä vois olla parempaa kuin vielä karki istuis tos noin ja otettais kunnon mallikuva. Mut joo, mä sanon tälle, että 3/5. Jumalauta, sitten tulee satamaan. Mikä vittu tää on? Tää on joku kotari ilmeisesti. Juu, KTM. Tää on joku nelari. Mä en yhtään tiedä, mikä tää kuutioinen on, mutta aika mintti. Nää vanteet on niinku tosta puoleksi punaiset ja mustat ja hieno väri. Ja tää sun äänenvaimitimen koko on yhtä iso kuin legit kuin mun karken siis muna. Ja siis tää on kyllä oikeesti. Tää on kyllä aika leija, rehellisesti. Mä sanon tälle oikeesti 4/5. Okei, vihdoin ja viimein Julde on laittanut meille oikeesti kunnon Kiinan mankista kuvan. Tässä on kunnon tehoputki. Tää ei näytä semmoselta, että tällas ajettuskin mutalammikoissa vittu vuosikymmenen ilman pestynä. Ja tää on kyllä legit. Tää on hienoin manki, mitä on vielä tullut vastaan. Tää on oikeesti hieno manki. Mut säkin oot varmaan Julde joku koppelin. 120 senttiä pitkään sä ajat tolla. Rehellisesti. Ei vaan vitsi. Mutta mä sanon tälle, että mankiksi 4/5. Sitten täällä on vielä toinen manki. Tää on joku aaren manki. Tää on aika tämmönen niinku basic tämmönen. On tässäkin tehoputki. En tiedä, onko tässä isompaa konetta laitettu, mutta tehoputki on, joten ääntä pitää. Ihan semmonen tiisen, että ei mulla hirveästi sanottua muuta tästä kuin, että 3/5. Okei, joku niltsi laittaa mulle, että huiput 105 km/h. Onks, saaks 50-sistä edes noin nopeat tulosta? Tää on kunnon viripesä, tässä on kunnon alakauttainen putki, sille, että saatana jokainen poliisi näkee, että tää on viritetty. Tää on tämmönen joku Yamaha DT varmaan. Oisko tää Yamaha DT? Ihan varmaa on. Mä en ikin halun Yamaha DT:tä aikoinaan, mut ei nää niinku rumi oo, mut on tääkin hieno. Tää on ihan decent, tää niinku näyttää viritetyltä, koska tossa on toi putki ja se on viritetty. En tiedä onko tässä isompaa tekniikkaa, mut kyllä täällä kelpäällis ajella, jos saat 15V, 16V. Mä sanon tälle, että 3.5/5. Mikä vittu masiks on laittanut mulle joku tämmösen? Tää on nettimoto. Okei, mut trollattiin. En edes arvioi. No arvioin sittenkin. Tais kunnon semmonen pappamobiili. Mä näen, että kuuskymppisenä mä ajan tommosella tyyli jossakin peltotiellä vaan tälleen näin. Ja käyn jossakin kaupassa hakee pari sandelslavaa ja vielä kupitan kaljaa siinä samalla kun mä ajan ja näin poispäin. Oikeestaan 5/5. Rehellisesti mitä? Fit! Nobobokis! Tää on hienoin manki mitä mä oon ikinä nähny. Tuo valkoinen ja tarakka penkki valkoinen, niin oh my god! En oo varmaan ikinä näin minttiä mankia. Tää on varmasti joku museomanki. Kaverilla on jotku renkaatkin vittu laitettu tommoset niinku, mitkä on tommonen muovipaska niinku, et varmaan ei niinku kulu ja ynnä muuta. Siis tää kiiltää ku oikeesti niinku mitä hittoa. Voi meinaa sanoa, että on oikeesti hienoin manki, mitä mä oon ikinä nähnyt. 5/5. Okei, Nurmi laittoi mulle kotarista kuvan. Okei, tää on tämmönen ihan basic kotari. Tää ei oo mikään hienoin kotari, mutta tässä on ilmeisesti tuo läpinäkyvä tankki, joka on ihan vitun iso plussa. Et sä näet, milloin sulla on löpöt ja milloin sun pitää mennä tankille. Spendaa vähän rahaa ja näin poispäin. Tää on tämmönen ihan basic kotari. Ei niinku erikoisen nätti, mutta ei tää niinku rumakaan oo. Kyllä tuolla vittu natsaa varmasti ajaa. Mä sanon tälle, että 3.5/5. Hitto, kun sä laittais toi jotain hienompaa tarrasarjaa ja vähän niinku, tiedät, sä laittaisit minttiä, tyli vannetta vähän maalaisit sun muut, niin ai hitto. Mut joo. Sitten joku Bedro laittoi mulle jonkun videon. Okei, me päästä eka video, mikä me nähdään. Katotaan. Okei, siis toi oli ihan hieno manki, tämmönen ihan basic manki. Sulla on tehoputki tossa, mä en tiedä onko sulla jotain viriä tossa muuta. Mut mikä vittu toi kolina oli, legit? Mä en tiedä yhtään mikä toi vitun kolina oli tossa.
Mutta siis ihan perustamista äänet, mä en tiedä onko se 50, koska toi tehoputki mun mielestä, niin jos sulla on tehoputki ja sulla on 50, se ja jos sulla on joku 120, niin mun mielestä kuulostaa ihan samalta. Mut oikein hyvä perus 3-5 plus äänet, täydelliset. Okei, okay, Bonefista me ensimmäinen Suzuki PV. Tää on oikein hierottu Suzuki PV, kiilotettu, laitettu minttiin. Mä voin sanoa meinaa, että mulla ei ollut noin minttistä Suzuki PVtä. Sulla on tehoputki tossa, huomaa heti. Mun mielestä on tehoputki. Tää on oikein maalattu ja hienosti laiteltu oikeesti Suzuki PV. Hieno Suzuki PV. Mitä mä oon nähnyt? Mä en oo ikinä nähnyt näin hienoa Suzuki PV. Mä voin sanoa, että tää on PV, se tuo heti pisteet lisää. Mä sanon, että 5/5. Ja toinen PV, Satsuma on laittanut PV:stä kuvan. Tää ei oo todellakaan niin hieno PV, mikä tuo äskenen oli. Mut ei tääkään rumaa oo, koska Sigmat ajaa PV:llä. Mä en tiedä yhtään, onko tää viritetty, mutta toivottavasti tää ei oo viritetty, koska se on laitonta. Mut erittäin hieno. Kyllä mä sanon tälläkin, että 4/5, koska toi on PV. Okei, ja mun lempi mopomerkki. Mä en kyllä ikinä ois valinnut tota Fantikille tota mustapunaa valkoinen väri. Mut ei tääkään ruma oo todellakaan. Kyllä tommonen ois natsannut 15-vuotiaana ja tossa näkee tehoputki, en tiedä mikä. Mutta on oikein hieno. Mä oisin itse valinnut se valko-puna-sininen väri. Se on musta niin crazy. Mut ei tääkään ruma oo. Tää on niinku ihan saakelin nätti oikeesti. Tää on niinku taas viritetty, että vittu, toivottavasti poliisi nappaa sut joku päivä. Mut mä en oo varma, että onko se ollut takana Mersu. Joten tuo Mersu saisi vaihtaa Pemariin, niin kaikki ois legit hyvin. Mut mä annan tälle 4.5/5. Okei, mun on pakko sanoa, että tää on ihan hirveen näköinen. Tää on kun hevonen. Kun on niinku joku saatana kameliointi. Tää on niinku niin rumaa aprillia. Ei pahal vilkki, mut mä en ikin tykännyt tän näköisestä moposta. Mut sulla on nappula renkaat, se erottuu joukosta, sä voit vetää maastossa, kytti, ei mitään. Ja sulla näkee vakio putkikin tossa, en tiedä onko kurillinen. Mutta mä sanon tälle, että 1/5 on niin röökinen näköinen. Mut kyllä toikin kelpais, en mä menis bussilla, mä menis mieluummin tolle kyllä kaikkialle. Okei, tätä ei varmaan lasketa mopoksi, tai no miksi ei lasketa, kun tää on mopoauto, tää on ensimmäinen mopoauto, mut mä en ois ikin halunnut mopoautoa, tai oisin mä halunnut, joo tois ollut talvella vitu jees, mut mä aina unelmoin tos iässä koppimönkkäristä talveksi, se on ollut niin sairas, mut ei tääkään niinku ruma oo silleen, jos mietit, että 15V sä ajat autoa käytännössä, tää on aika leija, äijällä tulee tuolla tuplaputket ja toi vihreä katto saisi rehellisesti mun mielestä niinku polttaa ja maalaa vaikka niinku vaikka mustaks tai valkoiseksi tai näin poispäin. Mut oikein hieno muuten, mä sanon tälle, että 3/5. Okei, tää on ensimmäinen sähkövekoti, mikä mulle laitettu. Mä en tiedä, onks tää oikeesti edes mopo, et onks tässä mitään kilpeä, mut tämmönen ois vitu jees. Miettikää nyt oikeesti, että sä ajat tolla vaan ihan chillaten, toi on 2 penkkiä, sulla voi tulla tyttöystävä kyytiin tai joku homokaveri pukkaa sua pyllyy tosta ja oi saakeli, tää on kyllä tommonen kyllä leija, mut mä en voi rehellisesti sanoa, että toi pyörä näyttää niin jonnelta, et kun voi ollakaan, et mä en ikin niinku ulkonäöllisesti haluis tota, et toi on niinku 2/5, mutta annetaan 4/5, koska toi ei pidä ääntä, toi on tommonen chillausvekotin, joten toi on ihan jees. Ja kolmannes Fantikki. Mä en ite rehellisesti tykkää näistä uusimmista Fantikeista. Tää maski näyttää ihan hirveeltä, mut ei tääkään niinku ruma mopo ole, että on tääkin erittäin hieno. Ja nää peilit saas oikeesti laittaa hevon niinku vittuun ja laittaa niinku alapeili tohon noin, niin tos niin paljon ulkonäköä. Mut rehellisesti tää ei oo niin hieno Fantikki, mitä on nähty. Mä annan tälle arvosanaksi 3/5. Mä en ikin oo tykännyt näistä uusimmista Fantikeista. Mut hei, tää video alkoi olla tässä. Kommentoikaa, jos te haluatte uuden jakson katsojitten mopot. Tykkää videosta, jos et oo tykännyt ja pistä kanava tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään vaan seuraavassa videossa.